Hei ja tervetuloa taas uuden Career Girl Talk-videon pariin. Mulla on täällä tänään vieraana 18-vuotias, mutta mä katsoin, että sä täytät ihan kohta 19 päästä. Joo, Olivia, joka on yrittäjä, YouTubettaja ja somevaikuttaja. Kyllä. Haluaisitko sä kertoa vähän enemmän itsestäsi? Joo. Mä oon tosiaan tehnyt YouTubea nyt noin vuoden. Yrittäjänä toukkuusta asti. Eli tälleen aika uusi yrittäjä, mutta omasta mielestäni lähtenyt silleen tosi hyvin. Ehdottomasti mikä vaikuttava tekijä oli se, että kun muutti Helsinkiin, niin lähti niin kuin somehommat pyörii tietysti pikkusen paremmin kuin Kuopiossa, mistä mä kotoisin. Joo. Ja eli sun yritys tavallaan tekee pelkästään sosiaalista mediaa, sun omiin kanaviin. Joo, omiin kanaviin ja nimenomaan vaikuttajamarkkinointia. Joo. Omiin kanaviin ainakin tässä vaiheessa. Joo, mielenkiintoista. Ja nyt me saatiin vähän niinku kiittoista, että mitä sä teet tällä hetkellä. Mutta jos mietitään sun ihan työuran alku, sä oot aika nuori, mutta mä oon ymmärtänyt, että sä oot tehnyt aika paljon töitä silti. Joo, se on aika kiinnostanut. Mikä sun ihan eka työpaikka oli? Ihan eka taisi olla kerho-ohjaaja. Joo. Et mä oon aina ollut silleen oma-aloitteinen. Joo. Mä oon sinne itse soitin sinne, että hei, tarvitsetko työntekijää? Ja menin sinne sitten niinku kerho-ohjaajaksi. Mikä ikäinen sä olit silloin? Mä olin 13-vuotias ja mä olin siellä noin 1,5 vuotta. Noin 15-vuotiaana mä olin sitten siellä ja sitten kesätöitä ja semmoista, mutta sitten seuraava semmoinen niinku päivätyö oli sitten lastenhoitajan niinku yrityksessä. Joo. Ja sinnekin itse soittelin ja sielläkin olin noin 2 vuotta, että se oli niinku mun työ nyt ennen tätä yrittäjyyttä. Et siellä mä olin niinku Kuopiossa ja se oli kyllä ihan niinku mulle tosi mieluista hommaa, vaikka onkin hyvin erilaista kuin tämä, mitä mä nyt teen, mutta niin, no, tavallaan sitten kuitenkin siinäkin ollaan ihmisten kanssa. Ja niin, no joo. Se kyllä kasvatti tosi paljon ja nimenomaan. Et hirveästi erilaisia, just joku asiakaspalvelutyö, niin erilaisten persoonia opettaa ja näin. Niin. Siis se on kyllä sellainen ihan omanlaisessa koululla jossain asiakaspalvelussa. Niin, joo, on. Ihan erilaista tavallaan, kun sitten somettaminen voi olla siinä mielessä yksinäistä, että sä kuitenkin teet niitä videoita yleensä varmaan yksin ja muuta somehommia. Että niin, ja on siinä on hyvät ja huonot puolet tekee töitä kotona. Mm. Että nyt on monet kaverit just mennyt toimistoille, jotka editoimaan ja tälleen, mutta mä teen kaikki kotona, niin on siinä niinku hyvät ja huonot puolet siinäkin jutussa. Siis ja meitähän yhdistää se, että mä oon siis Oulusta alun perin, ja mä muutin 3 vuotta sitten Helsinkiin. Mm. Ja mä oon sanonut myös, että oma niinku ura ja kaikki on sille ihan erilaista varmasti nyt, mitä olisi, jos mä olisin jäänyt sinne Ouluun. Että siinä mielessä voin samaistua sun tuntemuksiin tälle uutena helsinkiläisenä. Joo, siis ehdottomasti niinku, ei mulla tullut mieleenkään, niinku, että lähtis näin kovasti tekemään niinku yrittäjänäkään. Ja sitten mä mietin vähän, että menisin sen samaan firmaan ihan töihin. Mutta sitten vaan kävi näin. Niinpä. No, mutta hyvä, että kävi niin. Niin. Suurin osa meistä ei tee YouTubea työkseen. Mm. Haluatko sä kertoa jotain siitä työstä, mitä niin kuin me ei tiedetä? No siis, onhan niin kuin itsellekin ollut paljon opittavaa ja varsinkin mitä niin kuin vanhemmille, tyttö muuttaa Helsinkiä, ne ei tiedä yhtään, ne on vähän huolissaan, miten se pärjää, kun perustaa yhtäkkiä yrityksiä ja näin. Mutta siis, mitä mun työhön kuuluu, niin se on se videoiden kuvaus, mitä tietysti edeltää käsikirjoittaminen, suunnitteleminen, sitten jos on vieraita, niin niiden pyytäminen videoille. Tai itse asiassa mun ensimmäinen tämmönen, että joku, niinku, ketä en ole aiemmin tavannut, on pyytänyt, mikä on ihan mahtavaa. Mitä vaatte just nyt tässä äsken? Just äsken. Joo, että on ollut kiva niinku tälleenkin. Ja, no just YouTubessa aika hyvin näkee, että siitä näkee, että ne on editoitu, leikattu, kaikki tämmöinen työ. Ja mitä muuta sitten mun työhön kuuluu, kaikki tapahtumat. Joo. Haluatko sä kertoa meille, että minkä takia vaikka YouTubettajana sun on tärkeäkin tavallaan käydä niissä? No siis varsinkin nyt kun uudesta kaupungista tuli, niin mähän en olisi verkostoitunut ollenkaan, jos mä en olisi mennyt tapahtumiin. Kaikki mun niinku kaverit ja samalla myös niinku yhteistyökumppanit, kaikki niinku ihmiset, ketten kanssa mä oon vaikka tehnyt yhteisvideoita, niin mä oon tutustunut niihin just näissä tapahtumissa. Ja sitten tietysti jos miettii niinku tälleen taloudelliselta kannalta, niin kyllähän mä niinku yhteistyökumppaneita niistä tapahtumista on saanut myös. Että mä oon sitten niinku heille myynyt niinku siellä tapahtumissa. Niin. Toi on oikeesti niinku tosi hyvä, koska musta tuntuu, että monetkaan ei niinku ymmärrä kaikkea, että näkee vaan ne semmosina ilmaisina jonakin juhlina ja muina, mitä järjestää. Mutta oikeesti siis, koska se on myöskin työtä somevaikuttajille. Mm. Niin ihan yhtä lailla, jos on muissa töissä on just tuolla messuja ja tämmösiä samantyyppisiä tapahtumia. Siellähän sä edustat itseäsi ihan täysin ja sun täytyy saada just yhteistyökumppaneita ja muita. Niin kuin ja ainakin siis ehdottomasti verkostoitu. Ehdottomasti niinku, ne oli, niinku just nämä tapahtumat on ollut se yksi syy, miten mä oon päätynyt niinku tähän yrittäjyyteen. Joo. Kun siellä on nähnyt, miten sitä hommaa tehdään, kun eihän mä tiennyt yhtään mitään, kun mä Kuopiossa muutin tänne. Niinpä. Niin
kun en ollut edes miettinytkään, että lähtisin yrittäjäksi, niin sieltä tapahtui, mistä mä opin, että näin nämä hommat toimii. Joo. Niin siis hyvin monella eri saralla ne on ollut tosi hyödyllisiä. Joo. Mm. Ja toi oli ehkä sitten myöskin semmoinen juttu, mitä monet ei tiennyt myöskään tuosta YouTubettamista, että siihen liittyy tuollaisia tapahtumia. Tapahtumista näkee aina ne hyvät herkkupöydät. Niin, kuvasi siis joo. No on kyllä oikeasti silleen ehkä vähän petollista. Joka viikko kalsamassa. On aina. Sä kerroit aika paljon tuosta sun työpäivästä tai mitä siihen työhön sisältyy, mutta haluaisitko sä kertoa vielä silleen, niin kuin tavallaan sun normityöpäivän rytmin tai silleen, että miten sä heräät ja alat tekemään, onko sulla ihan normi, alatko sä 9 tekemään ja 5 lopetat siis vai? Mulla on vähän sellainen, mä hirveästi tykkäisin, että on sellainen rutiini, mulla on nyt sellainen, kun mä asun kämppiksen kanssa, niin kun hänellä on aina silloin vuorotyötä, että on aamuvuoroja ja iltavuoroja, niin mä oon aina niin kuin hänen tahdissa, että jos hänellä on iltavuoro, niin mä teen töitä sen ajan, kun se on töissä, niin saisi just kuvattua ja tehtyä rauhassa. Eli iltaisin joskus? Joo, että iltaisin se menee joskus 2 aikaan töihin ja tulee joskus 9 maissa, että mä saatan sen koko ajan tehdä. Editointi menee yllättävän paljon aikaa. Jep. Sitä moni ei tajua, siis mulla saattaa helpostikin viedä 4 tuntia siihen editoimiseen. Joo, jos haluat tehdä varsinkin sellaisia makeita videoita, mitä sullakin on. Niin. Joo, että se on niinku aika peruspäivänä. Se on aika vaikea sanoa, että se alkaa, kun se aina riippuu, mutta mun peruspäivänä mä herään, kirjoitan kuin pienen käsikirjoituksen, että varsinkin jos kuvaa aihevideon, niin mä hyppään aiheesta toiseen, niin pakko kirjoittaa kuin semmonen lyhyt ja ytimekäs. Sitten mä kuvaan, sitten mä editoin sen, teen kaikki thumbnailit ja vastaavat. Ja sitten joo, nää päivänä on tapahtumia tai sitten on jotain palavereita muiden niin kuin somettajien kanssa tai tämmösiä. Mut sit pääpiirteittäin sä teet vaan videoita ja uutta materiaalia koko ajan. Joo. Ja totta kai niin kun yrittäjänä niin sitten on taas niitä päiviä, kun ei tee yhtään mitään. Niin. Joina päivinä puskee hirveän monta tuntia ja joina päivinä sä mutta sitten sulla ei tavallaan myöskään ehkä selkeä, että maanantaista sunnuntaihin sulla saattaa olla viikonloppuisinkin. Tai silleen, että ei ole niin kuin, tavallaan, että se on vapaata, mutta sitten myöskin siinä on sitten omat niin kuin vastuunsa. Niin, nimenomaan. Mikä on esimerkiksi tällä hetkellä sun mielestä tosi haastavaa sun työssä tai onko siinä mitään sellaista? No siis, mikä nyt ehkä oli haastavaa nyt kun oli kesä, niin kaikki yhteisökumppanit oli lomilla. Niin, ihan sama kuinka paljon. Mulla kaikki sanonut tässä jommaa. Joo. Siis vaikka kuinka paljon sähköposteja sinne laittoi, niin sit kun tajusin, että ne on nyt uponnut sinne, niin ne piti niin kuin kaikki sun sähköposteja katsoa uudestaan ja niin kuin nostaa niitä sinne ylöspäin. Et se on nyt ollut se haastavi homma. Ja nyt taas sitten kun lomilta tultiin, niin sun sähköpostiin tuli hirveästi tapahtumakutsuja. Niin nyt on pitänyt jotenkin paljon enemmän organisoida kuin ehkä aiemmin. Että kuitenkin tämä on mun eka syksy yrittäjänä. Mutta sanottiin, että syksy on hiireistä aika. Mutta nyt on pitänyt paljon organisoida. Mä oon siinä vähän huono. Mä oon ostanut ekan kalenterinkin vasta. No, hyvä. Mä näin sun demikalenteri. Joo, oli. Kyllä. Ja mikä sitten on se paras juttu, mikä saa sut jaksamaan? Siis paras juttu on ehdottomasti se, että on niin niinku vapaata. Mä tykkään hirveästi suunnitella. Mä tykkään hirveästi, niinku, mä oon tosi visuaalinen ihminen silleen se, että usein niin kuin jossain yrityksiltä just kamppiksia, niin ne on aika vapaalla käydä silleen, että voi ne kuvat ottaa miten haluaa ja siinä voi käyttää semmoista kaikkea, niin kuin, tuoda se oma itsensä siihen työhön mukaan niin kuin tosi hyvin. Että mä oon aina, vaikka mä oon jossain yrityksissä töissä, niin mä oon aina vähän semmonen, että mä tykkään hirveästi kertoa mun kehitysideoita ja tykkään niin kuin, tosi paljon ideoida muutenkin, niin se on tässä tosi ehdottomasti parasta, että voi olla niin kuin, oman työnsä päätyyppi. Niinpä. Ja tavallaan, koska sä kaikessa, vaikka sä edustat jotain yritystäkin, niin sä kuitenkin edustat myös itseä. Sitten se kannattaa just muistaa, ettei lähde sitten ihan... Niin kuin jos miettii muita, jos haluaa vaikka somevaikuttajaksi tehdä yhteistyötä, niin ei vaan tee niitä niiden yhteistyöiden takia. Nimenomaan. Joo, no mutta olisiko sulla sitten jotain sellaista niin kuin 5 vuoden suunnitelmaa yrittäjänä, että mitä sä niin kuin haluat tai näkisit itsesi tekemässä 5 vuoden päästä esimerkiksi? Mulla on ehdottomasti niin kun laajentavia ideoita, mutta niistä ei just voi puhua vielä. Mutta siis ehdottomasti näen, että mä yrittäjänä haluan toimia. Joo. Että se on niin kun onko se just YouTube, onta. Mitä sä oot tehdä, vai onko se jotain niin just nämä laajennemisjutut muualla? Laajennemisjutut on, niin kun, että en välttämättä ihan niin kun täysin niin kun itse. Tällä hetkellä mitä mä teen, niin mä teen niin kun kuvan omaa naamaa YouTubeen ja omaa naamaa Instaan, että lähtee vähän niin kun muillekin sieltä niin kun oman navan keskeltä tavallaan, niin voisi sanoa. Niin se olisi tavoite ja sitten ehdottomasti ulkomaille. Joo. Ihan niin kuin asumaan ja töitä tekemään myös. Et se on sulla on hyvä työ niin kuin siinä mielessä, että mä luulen, että YouTube-videot voisi saada jopa enemmän katseluita Suomessa, jos ne on kuvattu jossain ulkomaille, jos on kivat maisemat. Niin, nimenomaan se, että... Tai tätä voi tehdä mistä vaan. Niin.
tietty mulla on etuna, kun isä asuu ulkomailla puoliksi vuodesta, niin se on niinku tietty iso etu, joka on kiinnostanut myös paljon. Että sehän on niinku tässä työssä just parasta, että pystyy viime viikollakin äkkilähön ottaa jonkin Espanjaan ja tehdä sieltä sisältöjä. Oliko teille muuten hyvä reissu ihan näin paitsuen? Oli ihan sikaa hyvä. Ihan sikaa hyvä. Että tota, se on kyllä parasta. Ehdottomasti myös. Ja sitten sisällöntuottajana se on oikeasti ihana päästä uusiin maisemiin varmastikin kuvailemaan kaikkea. On. Teettekö jotain videoita? Tein yhden blogin. Joo. Yhden blogin sieltä. Mutta oliko se muuten niin kuin lamaa enemmän? No joo. Vähän silleen 50-50, että oli nyt vanhoja videoita editoitavana ja silleen. Niin, piti vähän pysyä niin kuin mukana. Joo. Mutta aika paljon sai otettu aurinkoa kuitenkin. No mutta hyvä. Mm. Me itse asiassa ollaan päässyt tässä yllättävän nopeasti eteneen. Mulla on tässä viimeinen kysymys sulle. Mm. Mikä olisi sun vinkki nuorelle henkilölle, joka haluaisi päästä tuohon samaan asemaan, missä sä oot yrittäjäksi ja ehkä tekemään just sitä sosiaalista mediaa? Mm. Ehdottomasti semmoinen niinku oma juttu, tee sitä omaa juttua. Se on niinku ehkä mun ykkösvinkki. Siis mulle tosi monet sanoo, että mä oon hirveän nopeasti päässyt niinku tähän yrittäjyyteen, koska mähän olin niinku vuosi sitten, että on tosi nopeasti. Suoraan lukiosta yrittäjyyteen, se on aika moista. Yeah. Aika paljon ollut opittavaa, mutta niinku ehkä niinku, jos oot päässyt jotenkin vauhtiin, niin verkostoituminen on ehdottomasti se ykkönen, mitä niinku, ja miten sitä voi tehdä. Niin on kaikki toimistoja, ota yhteyttä ihmisiin. Niin kuin itse täytyy oikeasti lähteä sieltä, että ei kannata odotella mitään niin kuin viestejä. Nimenomaan siis. Koska niitä ei tule. Nimenomaan siis just toi on se juttu, mitä mullekin sanottiin just ihan yritysneuvonnassa ja näin, että pitää kyllä tosi paljon niin kuin itse laittaa itteensä sinne. Joo. Säkin niin. Oot käynyt siis jonkun yritysneuvonnan. Joo. Oliko se Nykon, semmoinen Helsingin oma? Vai oliko se täällä Helsingissä? Oli se, oli. Koska siis mä oon käynyt, oliko se tuolla Kalliossa? Joo. Mä oon käynyt ihan samaan oikeesti. Ja mä sain sieltä niinku yhteystiedot mun kirjanpitäjälle, joka mulla on ollut tähän asti se melkein 3 vuotta jo kohta. Okei, no niin. Että niinku voin ehdottomasti suositella kyllä sellaista. Joo, se oli kyllä, ja siis mä etukäteen jännitin tosi paljon sitä. Joo. Että tota, kuitenkin tää on niin uusi ala, niin mä olin silleen, että voi, että nyt jos sieltä tulee niinku vähän silleen suorat sanat, että... Niin. Mut se oli tosi tsemppaava ja sieltä sai hirveästi apuja ja... Starttirahaa kannattaa hakea. Okei, se on niinku kaikki niinku tollaset. Joo. Paljon opiskelemaan saa. Ai joo. Siis joo, no tää oli hyvä, että just valmistuin lukiosta. Joo. Niin, se on hyvä, että on niinku... Mulla tietysti se, että mun vanhemmat on yrittäjiä myös, niin mä oon sieltä saanut. Sulla on tosi hyvin perinti tukea varmasti. Niin, kyllä. Ja mutta, ymmärtää, koska sekään ei ole aina itsestään selvää, että vanhemmat ymmärtää sitä myös yritystä. Niin. No oli näin tietty eka, kun mä muutin Helsinkiin ja ne kysyi, että minkä takia. En mä tiedä, mä haluan vaan muuttaa sinne, mutta ehkä ne nyt ymmärtää pikkusen paremmin. Niin, ja ne näkee sun video. Niin, joo. No sillä varmaan tätäkin video katsotaan. Hyvä. Hei, terveisiä Olivia vanhemmille. Kyllä, moi. Ja niin tota, kiitos kun tulit käymään. Ihan mä otan sulle lahja. Jee! Voiks mä oon ihan kuin pikkulapsi aina kuin joku lahja? Oi. Tässä on tota, mun ja Maijon kirjoittama Uskalla e-kirja. Mhm. Ja tota suklaata. Oi joo, tää ei ole mikään, toi on vaan tämmönen random joku suklaa. Mä en oo mitenkään saanut sitä yhteistyötä. Joo, ei vitsi. Ihana tää, ihanat värit tässä. Et tota, mä laitoin sen sulle sähköpostiin nytten. Toi kirja on tällä hetkellä itse saatavilla. Mä voin laittaa linkin myöskin tähän alle. Joo. Niin. Lue se ja... Luen ehdottomasti. Ja sitten tota, toivottavasti myöskin saat siitä inspiraatiota sun tulevia tavoitteita varten. Mä vähän katsoin, kun sä postasit just siitä, että mitä sulla oli siinä. Ihanaa, kiitos paljon. Kiitos super paljon. Hei, kiitos myöskin teille, kun olette pysyneet tähän asti mukana. Laittakaa peukut pystyyn ja palataan taas ensi viikolla uuden videon parissa. Moi! Hei!